Jaha, sehän olisi taas ehtoota ja tuota niin, nyt se tuli semmonen tavallaan löytö tehtyä tuossa, että niin tuossa niinku päätlevällään oikeassa paikkaa on oikeaan aikaan, niin tuota niin saatiin nyt sitten vähän niinku pureetusta lentokoneesta tuolleen niinku osiin ja ruvetaanpas kahtamaan mitteen siitä löytyy. Nostetaanpas tämä louta tähän lähemmäksi tuota niin. Noin, ja tuota niin ruvetaanpas kahtelemaan. Siinä olisi vähän ärpettä tuolla viisi. Niin kuin näkyy, niin tuota niin siinä on tuommoinen tötterö ja siinä on sitä jallin näköistä tuommoista niinku puhalinmoottoria on putkeen letkunpätkeen ja tuota niin roiskattamalla otettu ne poikkeen. Niin ruvetaanpas tuota loottoa perkoamaan ja kahtamaan, että mitään sieltä löytyy. Tuosta kun lähdetään ensin liikkeelle, niin sillä on ensinnäkin tuommoinen letkunkäkkärä. Tuommoinen löytyy. Ja sitten siellä näkyisi olevan tuommoinen vasetin tekeelle sähköpumppu, siirtopumppu. In ja outti on tuossa ja tuota niin johtokin on siinä, että niin sen saa sitten tuota niin virtaan siitä. Näkyy oleva lentokoneen liittimiä nuita tuossa ja tuota niin katsotaanpas miten sitä sitten löytyy. Sitten sillä on tuommoinen kääkelle. Tuo ottanut vähän itseensä. Joutaisi pois ottaa tämä systeemi tästä, niin tuota siinä on tuommoinen kurttuletku. Parhaat päivässä ei nähnä tuo systeemi, niin tuota tuohon pitää sitä uusi laitto. Ja siinä on lemmaria tuommoista. Tuokin varmaan lähtee tuosta kun reppii sitten aikaisemmin, mutta tuota niin tuossa on niinku paloilma puhalli. Tuommoinen tötterö ja imu on tuossa ja sitten tuolta lähtisi niinku lämmittimelle. Ja sitten on samassa niinku moottorin piässä. Heihan mennä tarttua nuo niin. Moottorin piässä on tiellä sitten tuota niin polttoainepumppu. Katsotaan kohta minkä näköinen se on tuolta sisältä ja tuolla viisi, niin tuota siinä näkyy olevan näitä kaiken näköisiä himmeliä, että niin tuota no tää on siinä. Sitten siinä näkyy olevan tuommoista putken käkkäretään vielä tuommoista. Semmosia löytyy, katsotaan miten niistä suopi. Sitten on tuota lissee putken käkkärätä tuommoista ja lemmaria. Sitten on tuota nyt toisenlaista lemmaria vähän pitempää tuommoista. Sitten on tämä koko ryytäskä. Tuossa nostetaanpas tuohon pöydälle niin kahdella, että niin miten se pöyhähtää. Näisköhän tuo halli tuo. Semmonen värkki. Katsotaanpas miten siinä lukkoo tuossa. Saisko sen zoomattua silleen, jotta sinne jotain näkyy siitä. Se on tuommoinen kuin South Wind. Kompustion heitteri. Mallinumero on semmoinen kuin 3259 HL ja 2. 24 volttia on ja nollasta tuota niin 4-5 ja on tuo maksimi polttoainepaine. Se on bensan lämmitin tämä ja tuota niin tuolla on sitten toisessa kyltissä vähän tuommoisia niinku sähkökytkentöjäkki. Tai mitä sillä lukko. Joo, siinä on vaan, että niin milloinka se on. Tämä ikivanha värkki olevinna, mutta tuota niin päiväis on tuossa laitettu tuohon tarra.
että milloin se on tehty systeemi, ja tuolla näkyy sitten vähän noita sähköliittimiäkin, että johot on pantuna poikki tuolleen, niin kuin näkyy. Niin nehän on tuolleen koodattu sitten. Ohjaanlaitetta ei ole tuohon värkki olemassakaan. Tää olisi varmaan olemassa, mutta ei ole tiellä. Ja tuolla näkyy sitten sytytysyksikkö tuon peltin luota alle. Siinä on sitten joku suojakoppa vielä tuossa, ja tuolta mennään sitten polttoainetta sisään. Tuosta mennään sitten mikä on tuo keskipakopuhalin tuolla taustalla, mikä katsottiin äsken, niin siitä mennään se letkuntötterö sitten tuohon. Eli paloilma puhalletaan erillisellä puhaltimella niin kuin tuosta sinne palopuolelle. Palokaasut tulloo sitten pakoputkista pellolle. Se löytyy tuosta. Ja sitten tässä on tätä tötteröä tällä tavalla, että tuolla näkyykin, että onpa tätä härpäkettä vähän toiseen asentoon tuosta, niin katsotaan mitkä sieltä näkyy toisesta päästä. Nyt saattaa paremmin näkyä. Tuossa on muuten raaniputki. Kettijäkki on pantu tuohon vähän huonolla hapeilla sekki. Tuo on sieltä palotilasta tuleva raini, että jos sinne jää palaamatonta polttoainetta, niin se tulloo tuosta tiittulasta sitten pellolle. Tuolta imetään sitten ilmoa sisälle, ja sillä on tuommoinen lämiskäkki pantu, että se on tasapainotettu tuo siipi. Ja sitten kun käännetään taas toisinpäin tämä härveli tuossa, niin katsotaanpas mitä sieltä löytyy. Jos se tuossa kestäisi tuolle, niin tuossa kun on tuo pakoputki tuolle, niin siinä näkyy sitten sitä palokammioa tuossa, ja ilma tulloo sitten näitä myöten tuolta välistä, se lämmitetty ilma tähän ratosvieriin tälleen, että se tuohon sop sitten putken tötterön kiinni. Taka ei ole ihan tältään sitä sitten jo, vaikka jonnekin ressuhalliin taikka tuolla tavalla. Teholtaan tämä varmaan on joku semmonen olisiko tuo joku viien kilowatin suurin piirtein 6 kilowattia, mittenhän tuosta lähtis. Pitää sitten ehtiä manuaalit vielä siihen ja katsoa, että ne mitten kaikkea siellä löytyy tilanteesta, mutta tämmöisestä värkistä ruvettaisiin sitten tekemään hallilämmitintä. Vähän erikoisempi muotoilu, mitten on vepasta ja eperitekkö tai yleensä mitten on Kiinan lämmittimiä ja tämmöisiä kaikkia, niin niissähän on silleen, että kun paloilma puhalinmoottori on samassa, mikä puhaltaa siivellä sitten ilmoa tämän tötterön läpi tänne kuumalle puolellekin, eli suohan se ilma virtoamaan sitten sinne sisällekin. Eli sillä on kahdet siivet, mutta tässä näkyy olevan semmoinen tapaus, että siinä on erikseen tehty sitten tuo virtaus tälle ilmalle, kuumalle ilmalle tänne, ja sitten paloilmapuhali on erikseen, mikä palokammion työntää ilmoa, niin se on pantu tuolta sisään ja tieltä ulos. Eli tuolla puhalinmoottorilla, missä on sitten polttoainepumppu, on samassa tuossa. Ja sitten siinä on semmoinen erikoisuus vielä, että jotta tämä ei ole ennen höyrystinpolti ollenkaan, että se pumppu tekee jonkinnäköisen paineen, ja tuolla on sitten olemassa venttiili tuolla sisällä ja pikkuinen suutin, eli se on vähän niin kuin talon öljypolti, mutta tämä kun pensalla pelloo tämä lämmitin siitä ruvettaisiin kehittämään sitä semmoista, jotta se onhan se polttoöljy käyttäiseksi tämä värkki.
Niin siinäpä sitä on projektia sitten vähän sen tuossa. Ja katsotaan sähkökytkennät tuommoiset. Ei siinä hirveästi noita johtoja ole. Tulla jotain lämpövahtijakki tuolla keinoin. Ja tuota niin kipinä yksikölle männö. Siinähän on niinku öljypolttimossa on semmonen pikkunen muuntaja tuossa, mikä korkean jännitteen napsauttaa sytytystulppaan taka johonkin kärkin väliin, niin tuota tässä on ilmeisesti semmonen kipinätulppa tuolla päässä, niin tuota semmonen efekti, ja siinä on sitten jotain lämpöanturia tuonnekin pantuna kaiken näköistä värkkiä. No sitten ei laatikkoon jää näkään ennen kuin noita lemmaria muutama tuossa. Että. Mutta tämmöistä pellausta tänään tuossa. Niin. Siinä näkyy tuolla oleva, joo, siinä on kuitattava tuo ylikuumenemissuojakin tuolla pantuna tuolla. Että. No sitten nappi tuossa, että niin. Joo, siinä lukkokin, että niin overheat ja resetti. Eli jos se ylikuumenisi, niin tuosta saisi tuota niin katkaistua, mutta katsotaan minkälaista tästä ruvetaan suomaan. Aika. Katsotaanpas tuota niin puhalinta ja tuota polttoainepumppua, niin käytetään tuosta tuota koppoa vähän aaki. Tuosta kun vaan pyöräätellään, niin katsotaan mitä tästä löytyy oikein. Siellä pitäisi olla pumppu varmaan sisällä. Lähteekö se jo tuosta? Aha, sillä toisetkin ruuvit tuolla takaan. Pitäisi vähän, se on vähän löysätty. Tämä on jostain Cessnasta. Cessnasta tuota niin purettu tämä värkki. Niin. Ne on tuuma koko ja sitten tieten niin nuissa aina kaikki, niin pitää nyt vähän tuota niin soveltua tuossa lähtöön pihillä, kun löysättää vähän noita noita tuota, niin saatais tämä kans aaki tää. Joo. Siinähän se näkyy. Pannaanpas vähän lähemmäksi tuota kameraa. Tuolla tavalla, niin tuota. Siinä on polttoainepumppua sitten. Tuolla näkyy in ja outti olevan ja tuota niin siellä on sitten muuten, joo, sillä on muuten tuho käynyt tuolla kytkimessä. Katsotaanpas lähempään. Onkohan pomppu jumissa vai mitenkä päin se on, näkyykö kameralla, niin tuota sillä on kytkin säköä tuolla välissä. Tyhjä pyöri. Ja sitten tuolla olisi tuo pumpuakseli. Eli tuonne pitää kehittää sitä jonkunlaista tuota, niin apua välinettä. Käyttää tämä aaki sitten, kun rupeaa sitä roplomaan ja purkko tuo pumppu tuosta poikkeen kanssa ja tuota, niin katso, että onko se elossa. Ja samoin puretaan tuo lämmitin niin ja katsotaan, että niin minkä näköistä sieltä rupeaa sitten löytymään. Muutenhan tuo moottori pyörii kyllä ihan tuossa, että niin ei siinä ole mitään, mutta se tuo kytki on ainakin soirona. Tuo näkyy olevan vaan tuommoinen ilmatötterö sillä, että tässä käytössä yhtään mitään. Eli nuo kaksi tarvittaa vaan sitten, että polttoaine sisälle ja tuosta lähtee sinne lämmittimelle tuo systeemi. Otetaanpas pari koppoa tuosta lämmittimestäkin aaki tuolle alustavasti, niin katsotaan. Tuosta vaan pyöritellä. En tiedä, onko tämä mikä valovuus lie viimeksi pelannut koko lämmitin, mutta tuota niin kyllä tästä varmaan harrastekäyttöön tämmöisen saa ihan kohtuullisen ja tullaan sitten vielä niin kuin lentokoneen laatua niin ikkään, että niin pitäisi olla ainakin silleen niin kuin laatukohdalla.
Näyttääkö se tuo tuosta? Joo. Siellä näkyy sytytyspuolella oleva ja tuota niin... Tätäkin on vissiin käyty joskus vähän penkomassa, kun tuota niin... Irti näkyy olevan tuokin, mutta... Täällä on ihan perinteinen sytytystulppa vissiin. Tuommoinen. Siihen jonnekin pinä värkin kehittää vaan tuota niin... Pylykkeen, niin se ruppee pelloamaan. Pitääpäs ehtiä tuohon joku avaa, niin katsotaan tuo tulppa, minkä näköinen se. Joo, siihenpä se taas torpata heti alakuussa, kun on tuuman mittoja, niin tuota... 21 millinen pitkä hylsy. Pitäis olla joku... Joku vähän tuota niin... Katsotaanpas löytyykö tiellä. Ei taida olla ennen pitkiä hylsyjä tuommosia, niin se pitää tehdä silleen, että niin hommata siihen jostain tuommoinen kääpäne. Millit ja nuo tuumat, kun ei oikein aina täsmä yhteen. Se on semmoinen ihmeellinen tuo tuumaviritus, että niin kukaan liikkeeksi näkin ikkään. Mutta semmosiahan ne on. Joo. No, epä tuossa. Tuota ruvetaan joka tapauksessa kahtelemaan sitten ja tuota niin puretaan se huolettaa ja tuota niin pannaan tulille. Niin kuin oli se Mikuninkin lämmitin silloin aikoinaan, että niin se on vielä huonompi kuntoinen, että niin eiköhän se tämäkin rupea pelloamaan. Aikaisen restauroipi sitä tuossa, niin etitään siihen manuvaalit ja tuota niin semmoista kaikkea, katsotaan minkä näköinen se on suurin piirtein sisältä, niin mitenkä se pitäisi pelata, niin siitä katse rupeaa sitten lähtemään. Webastovideo ja muitakin tulloa tuossa, kun ennättää tekemään, niin nyt tässä on ihan hyvin tätä projektia tuossa. Tämmöisestä lähettää. Ei muuta kuin palataan tuossa astialle.